museon väkeä tässä. On tämmöisiä ranskalaisia tuntumaa. Minkähän Ei teillä tänne tippaikka tuolla. Olkaa hyvä. Pelkkää kosmetiikkaa. Hyväksy pysyä paikoillaan. Hyvä syy. Unohtaa. Missä on mun taivas? Missä on mun maa? Missä on mun kengät? Kengät, jotka muistaa.
Aina ensin. Ilolla olemme panneet merkille, kuinka Kangasala talokin on ollut inspiraationa taiteilijakaksikolle. Laulu Ruosteenpunaisesta kukasta teos. Se on kuin palanen museon ulkoseinää. Kiitokset taiteilijoille, Juha Merralle ja Jouko Pulliselle hyvin sujuneesta yhteistyöstä ja antoisasta ajatusten vaihdosta projektin edetessä. Näissä isoissa hankkeissa, joita olemme tehneet, edellinen oli Taitu-hanke ja nyt Taiteet ja digihanke, ovat tällaisia laajamuotoisia 3 vuoden hankkeita, joissa yhdistetään osaamista ja jaetaan kokemuksia, lähdetään pilotoimaan ja kehittämään opettajan koulutusta ja pedagogiikkaa. Tämä on niin loistavaa, miten te ohjaatte opiskelijoita ja millä te olette suhtautuneet kaikkiin hankkeisiin. Ja nyt vaikka meillä on tämä hanke päätöksessä, me ei haluta päästää teitä irti. Nyt kun tulee vaan uusia, niin me lähetetään kutsua teille mukaan, koska me tarvitaan todella päteviä osaajia, konkareita. Meillä on myös tärkeää, että meillä on ihan nuorta polvea, jotka on ihan siellä uransa alkuvaiheessa, mutta tämä kokemus ja osaaminen täydentää toisiaan aivan loistavalla tavalla. Haluan kiittää aivan valtavan hienosta yhteistyöstä tässä yliopistollisessa verkostossa. Ja se säteilee tänne Tampereelle, lähialueelle, kaikkien teidän opiskelijoiden uraan ja elämään. Ja se säteilee koko Suomeen. Ja kyllä se menee tuonne kansainvälisille areenoillekin, niin kuin te tuolla Berliinissä kävitte tekemässä teidän opiskelijoiden ekskursiot. Mut sydämellinen kiitos ja terveiset ja kiitokset koko yliopistoyhteistyöverkostolta. Kiitos Jouko ja Juha. Tervetuloa pelaamaan Tampereen yliopiston ympäristökasvatuksen professori Kirsi-Pauliina Kalli. Kuvataiteilija ja sanotaan näin, että leirikätinen oppilas Janne Olkka. Jouko, mistä tässä on kyse tässä pelissä? Tässä on dialogista kysymys. Niin mä ajattelin kanssa. Nämähän on hyvin erilaisia nämä pelaajat. Toinen on tiedemaailmasta, toinen taidemaailmasta. Mitähän tästä tulee? Katsotaan. Mitäs jos laitetaan peli käyntiin? Olkaa hyvä. Olkaa hyvä. Olisikohan se nyt siinä? Tämä olisi ehkä sopiva tilanne keskeyttää, koska eikö niin, että nyt peli on vielä tasan? Mehän yritetään tahdikkaaseen tasatulokseen. Huomattiin kyllä, että Kirsi-Pauliina vähän niin kuin hyökkäsi tänne Janne puolelle, mutta silti hyvin sovinnollisesti. Tässä on sellainen tarkoitus, että meillä on tällainen Spiel-pelipohja tässä, joka on niin sanotusti ollut viittavaille valmis teos. Ja nyt tämä pelatuksi tuleminen tekee tästä valmiin ja tämä pääsee tuonne museolle seinälle. Mutta hyväksytkö sinä Jouko tämän suoritteen tällä hetkellä? Kyllä, eli voidaan varmaan leikata. Olen samaa mieltä. Nyt ei enää saa koskea. Se on valmis. Ja
merkitään tämmöisellä leimalla silloin, kun meidän yhteinen työ on kummankin mielestä valmis. Eli onko se sun puolesta valmis? Kyllä. Ei iskoa. Mä arvasin, että sä kysyt näin aina, että sä saisit päättää sen. Katsellaan vähän, ja se paikka löytyy. Ole hyvä, Jouko. Sormeekin vähän. Mä oon kiintynyt tähän kohtaan myös, mutta hyvä, että sä sanot sen ääneen. No niin, se on valmis. Tässä vaiheessa on aika kiittää tietenkin pelaajia, Kirsi, Pauliina ja Janne. Kiitoksia kovasti. Tämä on ihan mainio, kaikilla mausteilla sujua suoritus. Ja nyt kun mä oon kiittänyt pelaajia, niin ole hyvä, Jouko. Ja vielä erityiskiitos tähän eturiville. Kiitos meidän upeat opiskelijat. Me ollaan antanut teille nyt työnimeksi Aavelit. Hienoa, että olette näin tilaisuuteen sopivasti laittautuneet. Vielä voidaan jatkaa kaikissa tämmöisissä palkintojutuissa, tämmöisissä isoissa karkkinoissa aina kiitetään perhettä. Mä kiitän omaa perhettä. Ja viimeiseksi Jouko, kiitoksia yhteistyöstä. Kiitos. Ja tämä averastilaisuus jatkuu siten, että me siirrytään kohta tuonne museon puolelle, mutta me lähdetään sillä tavalla, että näiden arvoisien pelaajien kanssa ja sitten toivotaan, että te faabelit liitytte meihin siitä eturivistä. Ja sitten sen jälkeen voitte kaikki muutkin siirtyä museon puolelle. Voi kulkea myös noista takaovista, kun tässä on aika paljon sitä väkeä, ettei tule uhkaa tähän alaovelle. Eli kummastakin takaovista pääsee plus sitten tästä edestä. Tämä oli aivan spontaanin luonnotusta. Sara kävi meillä keskiviikkona kurssilla ja yhteistyötä suunniteltu. Me ei vaan tajuttu, että olemme ne. Tämähän on tämän dialogin niin kuin yksi tarkoitus, että vähän heitellään kapulaa ja tartutaan ja Joo, siitä se lähtee se yhteistyö. tästä se jatkuu. Joo. Lähtekää vaan pois kyllä. Joo. Okei.
Joo, jää aikaa. Joo, kyllä, just näin, kyllä. Hyvä juttu ja täällä on aika kiva vastaanotto niille hitaimmille, jotka tulevat hetken päästä. Että olisi ihan kiva, jos kiertelette täällä ja ihmettelette ja katsotte ja houkuttelette tätä varttuneempaa porukkaa, joka tulee kohta, niin myöskin keskusteluun, niin se olisi oikein mukavaa. Dialogisia harjoituksia. Joo. Tiesin tauon. Kyllä. Missäs päin sä asut? Sinä iltapäivänä. Joo, tuossa kas punainen planetta. Olen parinkammarikosta siinä viittaksi. Mitä? Tämä on ihan käytetyksi. Sisäisesti tai ulkoisesti. En tarvitse kukaan viedä. Niin. Tämän tyyppisissä. Me tullaan ajan kanssa. Nyt Juha näy mulle. Ja täällä on viimeisiä jonossa olijoita sitten. Kyllä, pääsi tähänkin jonoon. Ei ole tässä portaikossa aikaisemmin jonotettu. Vielä homma.